Ei potirollaa kaikki katselijat, me olen Lauri ja oikein paljon tervetuloa seurailemaan toista Super Mario World läpipelujaksoa. Viime kerralla me aloiteltiin tää pelailu ja päästiin täältä tää ensimmäinen maailma, tai en mä tiedä onko tää ensimmäinen maailma, mutta kaikki tasot vähän ensimmäiseen linnaan asti lävitte. Ja tuota mä sanoin viime jakson lopussa, että aina kun mä suljen tämän pelin, niin peli tuota nollaa mun elämät. Mutta tässä on itse asiassa semmonen mahdollisuus, että mä koska pelaan tätä siis tuota sillä... Mä pelaan tätä tällä Switchin Super Nintendo Online-palvelulla. Mä voin tehdä tänne tämmösen suspend pointin. Tää on vähän niinku tämmönen huijaustemppu, että mä pystyn niinku luomaan save pointin missä tahansa kohtaan peliä. Mä en tuu siis käyttämään näitä niinku sitä, että mä pääsisin tasoja nopeammin läpi tai että mä saveaisin tiettyyn kohtaan tasoon, mutta mä aina siis niinku yhden tuota jakson jälkeen teen tämmösen suspend pointin, koska mä saan sillä tavalla sitten tuota noin mun elämät tallennettua ja kaikki muut power-upit, joita mulla on. Mutta joo, lähdetään sitten pidemmitä puheita katselemaan. Nyt päästään tämän Mario Worldin tuota ihan tämmöisen yhden perusmekaniikan pariin. Mä olisin saanut tuosta semmoisen hienon power-upin, jos mä en olisi tehnyt tuota spin jumpia. Koska jos tekee spin jumpin tuommoisen viittavihollisen päälle, niin siis nää, joilla välkkyy tää viitta, niin nää tuota, jos mä nyt osuisin siihen, niin kantaa tuommoista lehteä. Ja tää lehti on nyt semmonen power-up, jonka avulla me pystytään lentämään oikein kätevästi. Täytyy pikkusen kerää vauhtia, sitten me päästään tällä tavalla lentoon. Tää on siis ihan pirullisen kätevä power-up. Ja tää on yksi meikän omia lemppareita. Ainoa vaikka tää on sitten myös hirveän helppo menettää, kuten saatatte tuossa huomatakin. Mutta tää on kuitenkin, siis mä tykkään älyttömän paljon tästä. Ja tästä päästään myös nyt ensimmäiseen tämmöiseen salatasoon. Mario Worldissähän on siis tämmöisiä salatasoja, että tässä täytyy vaan arvata, missä järjestyksessä sun pitää ottaa nuo blokit. Ja sitten jos sä saat oikean järjestyksen, niin tuota, sä saat siitä one upin. Mä en yhtään tiedä, onko tässä joku oikea vaihtoehto. No en saanut yhtään oikein. Nuo näyttää olevan ainakin satunnaisia. Mä oon pelannut tätä Mario Worldia aiemminkin, niin yleensä joku noista, niin kuin, että ottaa ekana keskimmäisen blokin, niin on antanut mulle one-upin, mutta nyt ei tullut. No eipä se mitään, mulla on näitä one-uppeja tässä sen verran, että ei niistä nyt pitäisi hätää tulla. Ja me saadaan Yoshi. Yoshin kanssa pystyy muuten kans lentämään, tää on tosi kätevä, tai ainakin pystyisi lentämään, jos ei ottaisi damakea. Ja tuota siis, tällä tuota viitalla pystyy tuhoamaan periaatteessa minkä tahansa vihollisen, joten se on senkin takia ihan pahuksen kätevä asia. Siitä saatais toinen viitta. Ja joo, Yoshin päällä kans, jos hyppää tuommoisen viittatyypin päälle, niin silloin ei valitettavasti saa sitä viittaa itselleen. Mutta joo, tää ei ollut tuota tämän haasteellisempi taso. Ja yritetään muuten, no ihan sama, mä olisin voinut ottaa Yoshin mukaan, niin mun piti yrittää ottaa mahdollisimman korkealta tuo lippu tai kuin itselleni, mutta en onnistunut. Oi vitsi, siis täällä mun huoneessa on niinku aivan tulikuuma, mua hikoiluttaa jo nyt, mutta hei, tuliko tuo Yoshi mun mukaan? Ainakin se lähti juoksemaan tänne päin. Ja muuten tosiaan semmonen homma, että näillä tasoillahan on monenlaisia värejä, että vaikka tää Donut Nice 1 on tämmönen, tuota, tää on punaisen värinen taso, mutta sitten tuota, vaikka tää tuota, mikä sitten nimi on, Yoshi's Island 4 on keltainen taso, niin jos taso on tämmönen punainen, niin se meinaa, että siinä on salauloskäynti. Me ei tullut näitä kaikkia salauloskäyntejä keräämään, mutta joitain mie tuun todellakin ottamaan mukaan, koska kuten sanoin, niin niillä saadaan pieniä helpotuksia tämän läpipeluun loppua kohden, ja minä tietenkin otan kaikki mahdolliset helpotukset, koska mä oon niin huono pelaamaan, no ei vain. Se on tuota kätevää, että saa noita erilaisia Switch-pälässejä tai noita Switch-painikkeita, joita tosiaan saatiin viime jaksossa jo tuo keltainenkin. Mutta jo tosiaan kommentteja oli tullut oikein mukavasti. Tää autoscroller-taso on vaan ehkä huonoin mahdollinen paikka lueskella niitä, mutta ei se mitään, pistetään pausalle ja lueskellaan silti vähän sen, koska kommentteja on aina mahtavaa lukea. Täällä oli tuota Miska374 laittanut, että mikä on parempi yllätys ajomatkalle kuin Laren uusi video. No se on kiva kuulla, että kiinnostaa. Tonti oli laittanut, että itse on pelannut mummilla tätä, ja tää on kyllä ehdoton mestariteos. Tää on loistava peli, Mario World siis. Yksi mun omia lemppari Mario-pelejä ehdottomasti. Yellow oli kysynyt, että kuinka monta sarjaa mulla on tällä hetkellä käynnissä. Olin vastannut, että aivan liikaa, mutta se on hyvä, että jokaiselle on jotain. Sitten tuota E-William oli laittanut, että noi koopat pystyy tappamaan eri puolelta painamalla B-nappulaa, jos oikein muistan. Tuota täytyy muuten kokeilla, en ole ikinä ajatellut asiaa. Ja sitten Siili laittoi, että hänen ehdotus meni läpi. Tosiaan mulla on Discordissa semmonen pelailuehdotuskanava, ja Siili oli käynyt laittamassa tuon Mario Worldin sinne, niin käykääpä teki ehdottelemassa pelailuja. Ehkä just teidän pelailu meneekin läpi. Ja Synix laittoi, että sun kanava on kyllä mahtava, kun sulla on joku 100 eri läpipeluuta käynnissä, niin kaikille on jotain hyvää sisältöä. Se on kiva homma. Ja niin, minä yritänkin tehdä. Ja Vilska oli vielä laittanut viimeisenä, että itsellä on tämän kyseisen pelin Game Boy Advance-versio. En vaan ole ikinä onnistunut kukistamaan Bowseria. Siinä oli kaikki kommentit.
Ja tosiaan siis itse asiassa mä vastasinkin tuohon Vilskan kommenttiin, että siis ihan ekan kerran kun mä olin, mähän tosikin viime kerralla kertoin, että tää on ensimmäinen peli, jonka mä oon niinku ostanut Nintendo eShopista itselleni, niin ihan ekan kerran kun mä oon ollut ostamassa tätä peliä, niin siis mä oon meinannut vahingossa ostaa nimenomaan sen Game Boy Advanced-version, koska siis meikäläinen luuli, että tää peli on tullut alun perin GBAlle. Mä en yhtään tiedä, mistä mä olin saanut semmoisen käsityksen, koska siis tää peli on julkaistu tosiaan myös Game Boy Advancelle, mutta alunperinhän tää on toki siis Super Nintendo-peli, ja mulla oli jostain kuitenkin vaan semmonen käsitys, että se on nimenomaisesti tuolle Game Boy Advancelle alunperin tullut, ja siis todella hämmentävää, tuonne putkeen pääsi. Koska tosiaan, jos mä nyt en ihan väärässä ole, niin nimenomaan tässä paikassa on nyt semmonen hyödyllinen salauloskäynti. Meidän pitää lentää tuonne ylös. Mäpä yritän hakea sen, koska siis tuon oikeasti vörtti hakea, pääsette kohta näkemään, mitä siellä on, kun mä... No niin, hyvä. Tuonne pitäisi oikeasti kiivetä noita blokkeja pitkin, mutta mä oon ollut aina niin pirullisen huono siinä, että ei kyllä kiivetä yhtään mihinkään. Mutta tadaan, me saadaan täältä Green Switch Palace nyt. Käydäänpä unlockkaamassa tämä. Mä muuten sitten pahoittelen sitä, että mä en osaa lausua englantia silleen niin kuin yhteyttä Green Switch Palace palatsi. Sillä on varmaan joku pikkusen hienompikin lausumistapa, mutta ei anneta sen häiritä. Minä lausun asiat juuri niin väärin kuin itse haluan. Ja tosiaan, jos muuten on semmoinen homma, että sä juokset tuo, tai sulla on koopankilpi kädessä, ja sä juokset toista koopaa päin, puhuminen on muuten nähtävästi kans tänään vaikea, niin tuota, kun kaksi koopankilpeä törmää toisiinsa, niin ne tuhoutuu molemmat. Se on hyvä, jos niistä pitää päästä pikaisesti eroon. Ja näin, tää on hyvä, kun tää sanoo, että the power of the switch, mä pelaan tätä switchillä, niin switchin voima saa kaikki nää muuttumaan, okei, joo. Se niistä huonoista vitseistä sitten, mutta jos olisi ollut taitava tuota ennustamaan, niin olisi tiennyt, että Nintendo tulee julkaisemaan Switchin, koska tämä Mario Worldikin puhui jo Switchistä. Okei, joo. Mutta hei, tehdäänpä sillä tavalla, että mä skippailen se ihasti, jossa mä olin äsken. No niin, nyt ruvetaan olemaan tässä samassa paikassa tosiaan. Jos on tommonen tilanne, että mä just kerään jonkun salauloskäynnistä, mun täytyy juosta tasoa uudestaan alusta loppuun, niin mä mieluusti skippailen nuo, koska ei ole mun mielestä vaan mitään järkeä tuolta näyttää samaa asiaa kahta kertaa, varsinkaan jos siinä ei tapahdu mitään uutta. Ja sitten tosiaan Mario Worldissahan on sekin hauska, että yhdessä tasossa voi olla useampi salauloskäynti, että esimerkiksi tässäkin tasossa itse asiassa taitaa olla kaksi kappaletta peräti noita salauloskäyntejä. Ja oi, nyt tulee näitä viittä power-appeja paljon, se on hyvä homma. Se mikä ei ole hyvä homma on se, että mä murskaudun tänne tuota luolan alle kohta. Siis tässä Mario Worldissa on myös tosi monta tämmöistä tuota niinku... Tuota. Tässä on siis tosi monta tämmöistä luolatasoa, joissa sä murskaannut, jos sä oot liian hidas. Niin mä en yhtään tykkään näistä. Siis autoscroller-mekaniikka ja se, että sä murskaannut, jos sä et pääse ajoissa läpi, niin ei ole yhtään hyvä kombinaatio. Mä en tykkään niinku en yhtään siitä. Oi, mutta me saatiin one-up tuosta, sehän meni vallan mainiosti. Ja siis, okei, mä nyt en sano, että mä en oo kuollut tässä tasossa, koska mä tiedän, että jos mä sanon sen, niin mä tuun vielä kuolemaan. Vaikka sen nyt ei kovin mahdollista pitäisikään olla, mutta siis tää jakso on mennyt pelaamisen kannalta vallan mainiosti. Katsotaan, niin seuraavassa tasossa mä otan ja kuolen sitten kun 100 kertaa. Mutta joo, tosiaan tuota, te näette, että tuolta, aina kun siis saa lipputangon riittävän ylhäällä kiinni, niin saa tuommoista bonusta. Ja sitten jos tuo bonus menee 100, niin se meinaa sitä, että sä saat itelles vähän lisää näitä one-uppeja, tai siis sä pääset pelaamaan semmoista pientä minipeliä, jota tuota... Voi että kun osais puhua. Sä pääset pelaamaan semmoista pientä minipeliä, josta voi voittaa näitä tuota one-uppeja itelle. Ja siis Mario Worldin kummitustalot, nää on tosi kivoja. Näissä on nimittäin aina joku pieni putsele. Ja siis verrattuna vaikka just niihin New Super Mario Bros. Pelien tylsiin kummitustaloihin, joissa ei ole juuri mitään. Mutta tässäkin on nyt just vaikka, että sä aktivoit tommosen PS-switchin, et ota damakea mieluusti. Ja nyt tuota, tää PS-switch sanoo, että sun pitäisi mennä tänne päin, ja tuolla on tommonen sininen ovi. Mutta jos me mennään tänne tuota P-oveen, niin me päästään tämmöiseen paikkaan. Tää näyttää meille kolikkovanaa, sitä ei olisi varmaan pitänyt ottaa vielä tuossa kohden kiinni. Mutta sitten tää teleporttaakin meidät takaisin. Ja jos tuota jatkaa, niin se vaan luuppaa koko ajan, mutta siis tässä pelissä on semmonen, tai tässä on semmonen juju, että sun pitää aktivoida tuo PS-switch. Ja sitten sun pitää... mennäkin niin kuin vastaiseen suuntaan, mihin nuo kolikot näyttää. Sun pitää mennä tähän oveen. Ja nyt sitten, kun tullaan pois sieltä ja hypätään tähän blokkiin, niin tadaa, nyt siinä onkin tuommoinen köynnys. Tää on siis, tämän kun mä ekan kerran hoksasin, niin tuli kunnon semmoinen vau, tää on siisti pelifiilis. Mutta joo, tosiaan, tää kummitusta oli melko lyhyt. Ja tässä on itse asiassa kans tosi hyödyllinen tuota salauloskäynti. Ja nyt me päästään muuten pelaamaan sitä bonuspeliä, josta voi voittaa one-uppeja. Mun mielestä muuten kummitustaloissa on aina vähintään niin kuin useampi kuin yksi uloskäynti.
tosiaan bonus game. Tää on tämmönen, että keskellä on tähti, meidän pitää vaan pomppia näitä blokkeja ja toivottavasti niistä tulee kaikesta tähti. Jos tulee, niin me saadaan paljon one-uppeja, ja jos ei tule pelkkiä tähtiä, niin me saadaan vähän one-uppeja, niin kuin nyt kävi. Tosiaan täytyy saada mahdollisimman niin kuin tommonen värisuora tai kuviosuora. Mutta joo, tosiaan käydäänpä yrittämässä sitä power-uppia, one-up. Mitä mä selitän? Käydään yrittämässä sitä salauloskäyntiä. Mä tosiaan tehdään sillä tavalla, että mennään tuohon seuraavaan linnaan vasta ensi jaksossa. Mutta tosiaan tässä on siis semmonen, tää on oikeasti vähän haasteellisempikin välillä. Sun täytyy siis juosta tänne ja sitten toivoa, että sä et osu noihin buihin ja sä pääset tänne. Sitten kun juostaan täällä ylhäällä jonkun matkaa, tosi hienosti juostaan, niin me päästäänkin niinku ohi tuosta äskeisestä paikasta. Tästä me saadaan one-uppeja. Nää pystyy oikeasti keräämään, vaikka ne onkin tommosia niinku haamu one-uppeja periaatteessa. Otetaan ne talteen, ja nyt sitten me saadaan täältä salauloskäynti. Ja se, minkä takia mä tahoin unlockkaa just tän salauloskäynnin, niin kohta päästäkin näkemään, että mitä me saadaan täältä. Tää on tän koko pelin ehdottomasti paras taso, joka me unlockataan. Me nimittäin avataan täältä tämmönen super secret area tai top secret area. Ja semmonen vinkki muuten, että jos teillä ei ole mahdollisuutta käyttää näitä suspend pointteja, ja te tahotte tallentaa teidän pelin, niin yksi nopeimpia tapoja tallentaa Mario Worldissa on se, että pelaatte tämän ekan kummitustalon lävitte, koska se on lyhyt. Mutta siis tämä Top Secret Area on tämmöinen paikka, että täältä saa aina Yoshin. Ja sitten sä pystyt ottamaan itsellesi joko 2 kappaletta tulikukkia tai 2 kappaletta lehtiä. Ja me otetaan nuo lehdet täältä. Ja tämä on tosiaan semmoinen taso, että tähän pääsee niin monta kertaa kuin haluaa. Nyt jos me mennään uudestaan tänne Top Secret Areaan, niin me saadaan tuosta one uppi. Ja me voitais taas täydentää nämä meidän itemit täältä, että tuo Top Secret Area on tosi kätevä. Mutta joo, tosiaan tässä välissä kiitoksia kovasti kaikille, että katsoitte tämän jakson Super Mario Worldia. Jos tykkäsitte, niin muistakaa jättää videolle tykkäys, pistäkää kanava tilaukseen ja jakakaa myös kaverille, jos luulette, että teillä voisi olla kavereitakin, jotka on kiinnostuneita tästä mun kanavasta ja pelailusta. Mutta tässä välissä ei mulla enää muuta. Tulevaisuuteen saakka, minä olin Lauri, me nähdään silloin, ja sinne saakka se olisi mun puolesta vaan, että morjens!